Euron kriisi se vain jatkuu ja jatkuu. Maat velkaantuvat, luottoluokitukset putoavat ja elinkeinoelämä yskii. Positiivinen poikkeus löytyy kuitenkin aivan läheltä. Näin on. Etelänaapurillamme Virolla menee nimittäin kovaa. Siellä uusi sukupolvi ottaa kaiken irti maan yritysmyönteisestä ilmapiiristä. Toimittajamme Satu Miettinen matkusti Lahden taa katsomaan, miksi Viro porskuttaa. Suomen Yleisradio esittää Eesti uudet näöt. Pääosades Tiit Paananen, Katri Tuisk, Jukko-Mart Kölar. Katri Tuisk on kansainvälisen talouden opiskelija, töissä mainostoimistossa ja lisäksi malli. Hän on nuori ja nälkäinen, täydellinen esimerkki Baltian taloustiikerin menestyjistä. Suorittaminen on hengästyttävää. Päätoimisia opiskelijoita ei täällä juuri näe. Yes, I have a dream. My dream is to set up a company. But if you ask what is the type of company I'm trying to establish, then this answer I cannot give. Because in Estonia we have the lack of good ideas. Estonians are trying very hard to be successful and they don't have enough time to think what they really want from life. And what is the true goal? And to come to really bright ideas, you have to have time to think about them. You have to take time off. And I haven't done that yet. Olemme Tallinnan Kalamajassa, kivenheiton päässä kaupungin uusimmasta turistimagneetista, Merimuseosta. There are going to be music offices on the second floor. There are about 10 free rooms. And what happens to the other side is yet to decide. Maybe rehearsal rooms. Neuvostoaikana näissä halleissa tehtiin sukellusveneitä. Parin vuoden kuluttua paikalle nousee eestiläisen musiikkiviennin keskus ja konserttisali. Hankkeen vetäjä, tohtoriopiskelija ja yrittäjä uskoo, että vuoteen 2040 mennessä joka toisella virolaisella on oma yritys. Sähköisellä henkilökortilla perustaminen käy kädenkäänteessä. I work in the music sector, in the creative sector generally, and the majority of my fellow musicians are entrepreneurs. Either self-employed entrepreneurs or they have registered a company just to optimize their taxes. Young people just feel they can open a business, they can start doing their business. It's very easy. You don't have to present every week some kind of paperwork. You just open a company, you start with it, you go for it. Many of the CEOs and the executive directors are in their 30s. Basically, they are very young people. In my opinion, their success comes from the fact that they don't know that you don't do business this way. As we move forward in time and more regulations come from EU, it is at the same time it's a constraint because it limits the freedom and we get the knowledge how things are actually done and then it stops. Tämä konttori työllistää 400 insinööriä 40 maasta. Harva tietää, että koko maailman tunteman nettipuhelimen Skypen takaa löytyy 4 virolaista nörttiä. Microsoftin omistama yhtiö toimii globaalisti, mutta suurin insinöörikeskittymä sijaitsee Tallinnan Mustamäellä. Skypen paikallinen johtaja ei kuulu alkuperäiseen nelikkoon, mutta on ollut yhtiössä vuodesta 2005. Nettiasioinnin helppous ja luovuus ovat Viron valtit, kertoo Teekkari vuosimallia 1993. During Soviet Union, we had very limited resources of tools and raw materials, so people just learned to build things from whatever was there and available. Varjopuolena on pula IT-ammattilaisista. Viro tarvitsisi heti 2000 insinööriä vuoden sisään toisen mokoman. Skypellä paikkoja on auki 32. Bussilastillinen entisiä nokialaisia saisi töitä vaikka heti. Palkka on virolaisittain hyvä, 2,5 tonnista 3,5. Pohjoismaiden lisäksi Skypen verkot ovat vetämässä Venäjällä ja Ukrainassa. Well, it is a problem, of course, because it slows us down if we could go faster. And
One aspect there is also that we need to bring in people from other countries to Estonia, and the notion about it is that we need those guys to come Estonia to teach us so how we could be more effective, how we could get things done faster and with higher quality. Tässä tehtaassa ommellaan, painetaan ja värjätään. Liput, pelipaidat ja lahjatavarat menevät pääosin Suomeen. Arto Hyöky on tehtaan perustaja, nykyisin hän omistaa enää kiinteistön. Yritys siirtyi parikymmentä vuotta sitten Helsingistä Tallinnaan. Syynä oli se, ettei sopivaa työvoimaa kerta kaikkiaan löytynyt. Ajankohtainen kakkonen tapasi miehen 9 vuotta sitten. Ei kukaan ollut kiinnostunut tulemaan töihin, ja ne, jotka olisivat halunneet tulla töihin, tai olisivat tulleet töihin, ne halusivat sen palkan pimeinä. Sitten ne, jotka työvoimatoimisto lähetti, niin ne ilmoittivat, että täällä ota vakavasti, ei me kuitenkaan täällä viihdytä. Ja osa sanoo sitten, että miksi me tulisimme teille töihin, kun me saamme suurin piirtein saman palkan tekemättä mitään. Nyt tehtaan omistaa sisaren tytär. Kaupat tehtiin alkuvuodesta 2008, puoli vuotta ennen lamaa. Töissä on 17 ihmistä. Keskipalkka tehtaan puolella 6500, konttorissa 1500. Myös nykyinen toimitusjohtaja kiittelee virolaisten joustavuutta ja vähäisiä sairauspoissaoloja. Virossa niin 3 päivää, jos ollaan sairaana, niin työn tekijä joutuu ihan itse kustantamaan sen ensiksi. Eli 3 ensimmäistä päivää työntekijä on omalla palkattomalla, 4 seuraavaa mä maksan siitä 70% palkasta, ja sen jälkeen se siirtyy vasta haiklekassaan, eli tällaiseen sairaskassaan. Ei siis ihme, että suomalaisfirmoilla on hinku lahdentaa. Yli 1/2 perheyritysten liiton jäsenistä pitää laajentumista todennäköisenä. Suomalaisomisteisia firmoja on nyt 5000. 10 vuodessa luku on tuplaantunut. Yksi syy ovat veroporkkanat. Virossa firmojen jakamaton voitto on verotonta. Toiminnan laajentaminen on kannattavampaa kuin Suomessa. Tällainen firma, kun me ollaan, että meillä on tämmöisiä tulostimia, joita pitää uusia, niin me voidaan niitä uusia niillä rahoilla, jotka Suomessa jouduttaisiin ensiksi maksaa niistä veroa siitä voitosta. Osingoista ja kaikista muistakin tuloista maksetaan Virossa 21% tasavero. Sukupolvenvaihdokset ovat verottomia. Jos suomalainen muuttaa pysyvästi maahan, voi hänkin tehdä sukupolvenvaihdoksen ilman veroja. Pitkän linjan yrittäjä lähettää pääministeri Kataiselle karut terveiset. Etelänaapurista pitäisi ottaa oppia ennen kuin on liian myöhäistä. Työttömyysturva pitäisi purkaa kokonaan. Samoin on opiskelijat. Opiskelijoiden tämä korvaukset on täysin järjettömiä siinä mielessä, että siitä on tullut opiskelusta ammatti. Se ei ole enää opiskelua. Keplutellaan kaikin mahdollisin tavoin, että saadaan nämä opintotuet ja kaikki tämmöiset hankittua. Opintotuki pitäisi maksaa vasta sitten sen jälkeen, kun on suoritettu. Ei ennen. Euroopan vähävelkaisin maa elää suusäkkiä myöten. Pieni uutinen on sekin, että Viron luottoluokitus on parantunut ainoana euromaana kriisistä huolimatta. Suomessa Viron yhteisöveroja ovat kiitelleet muun muassa vuorineuvos Jorma Eloranta ja ex-pääministeri Matti Vanhanen. Kokoomus haluaisi poistaa Suomesta koko veron. Reformipuolueen rahaministeriä kehut silmin nähden lämmittävät. Sounds good, but of course we of more often take Finland ourselves as a model. But there are things where we are not worse and maybe better than Finland for sure. What are the things that you're better? First of all, I think we have been thinking more about our business environment and attractiveness for making business. Pienessä Virossa talouden pohja on kapea ja Suomea suhdanne herkempi. Myös ikioma kultajyvä on vielä löytämättä. So mean our risks are very much diversified, and we do not have very big and companies. Estonian economy is too much depend on, but of course we would like to have Nokia in the
best sense that is something which boosts technological development and so on. And but maybe Estonia is too small. Estiläisillä nuorilla on monta rautaa tulessa ja kova draivi päällä. Jukko Mart muistelee ollensa Sibelius Akatemiassa vuosikurssinsa hikipinko. Suorituskeskeisyydellä ja kurinalaisuudella on kuitenkin kääntöpuolensa. I know many people of my age who have already struggling with health problems because they have so much duties and they take so much responsibilities. On the other hand, or the other half is simply who lives out of government support or those who have given up, which puts more pressure on those who actually want to do things. And I feel in Estonia this way that you cannot feel relaxed here. You have to do things, you have to always to be active, find ways to be more effective, to struggle to make your business actually work. This is this side of the story. So you actually can't stay lazy here? Yes. As I told previously, the good system in Finland allows people sometimes to be more relaxed. Kadrin työpäivä päättyy yleensä 4-5 maissa. Ystäviä tavataan kahviloissa silloin kun ehditään. Tällä kertaa tapaamispaikaksi on sovittu ystävän omistama terassi. Työnarkomaaniksi tunnustautuva ravintoloitsija sanoi, ettei täällä tunneta lasikattoa. Nuoret, niin naiset kuin miehetkin, voivat edetä niin pitkälle kuin rahkeet kestävät. Nobody forces us to do that. It gives us pleasure to be successful, at least for me. I know I work too much and everybody says it. They are working because work is the only way to succeed because we don't have this welfare and benefit system. So our country is not ready yet. We must grow and develop. For the first 10 years we were just catching up. And I think that for the last 6 years, Estonians really want to conquer the world. I think that the biggest part of this is Skype. So mm-hmm. The success of these four guys showed everybody else that it's possible to win the world, to conquer the world. Suurtänu vaattamast ja hea tõhtu jätkuu!